tänään vedetään yhteen käyttökokemuksia mun Canyon Endurace maantiepyörästäni, jolla mä oon nyt ajanut 10 000 kilometriä. Morjesta. Multa kysellään paljon Canyonista pyöränä, että minkälainen pyörä se on, miten se hankitaan, miten takuu pelaa ja niin edespäin. Mutta kysellään myöskin paljon sitä käyttökokemusta, että millainen se nyt sitten on ollut. Ja nyt kun tuolla mun pyörälläni on ajettu 10 000 kilometriä, niin ajattelin, että voisi olla hyvä sauma tehdä tällainen välitilinpäätös. Tämähän on jo toinen pyörä laatuaan mulla, eli se ensimmäinen, joka hommattiin siis 18 vuoden huhtikuun alussa, niin mähän kolaroin sen heti sitten 2 kuukauden ikäisenä, eli mä kerkesin sillä vajaa 2000 kilometriä vaan ajaa. Pyörä meni niin sanotusti lunastukseen ja hommasin sitten uuden samanlaisen. Eli tämä on kesäkuussa 18 hommattu pyörä ja mä kerkesin sitten, kun mä siitä kolarista toivuin, niin 2000 kilometriä sinä kesänä tällä pyörällä ajaa. Ja sitten 19 kesänä ajoin noin 4000 kilometriä ja nyt 20 kesänä toisen 4000 kilometriä. Eli sillä on nyt 10 000 mittarissa tuolla pyörällä. Olen tykännyt erittäin paljon ajaa tällä pyörällä, että erittäin niin kuin semmoinen käteen sopiva, vaikea kuvailla. Justiin kun ne vaihteensiirrot ja kaikki menee niin vaivattomasti, niin se on semmoinen, sä saat keskittyä vaan siihen polkemiseen ja vakaa, ei tärise, ei vapise. Kovassakaan vauhdissa ei tunnu turvattomalta. 79 taitaa olla nopeusenkä tällä pyörällä, niin siinäkin nopeudessa pyörä käyttäytyy loogisesti, että tuntuu niin kuin se olisi mulle tehty se pyörä. Pyörä on siis mallimerkiltään Canyon Endurace CFSL 8.0 Disc Di2, eli tätä aivan identtistä pyörää myydään myöskin tällä hetkellä. Sen jälkeen on tullut sitten Aero-versio tästä ja sähköavusteista versio ja naisten runkomalli erikseen, mutta tätäkin pyörää tosiaan edelleen saa. Tekniikka tosiaan läpikotaisin Shimano Ultegra Di2 osasarjaa. Ne tarkemmat tekniset tiedot löytyy siitä videosta, jossa tätä pyörää on esitelty. En lähde niitä tässä käymään sen tarkemmin enää uudestaan lävitte. Mutta jos palataan siihen ostohetkeen, niin suurimmat sellaiset epäilyksen aiheet tai ajatukset liittyy siihen, että onko se geometria nyt sitä, mitä mä sen luulen. Toki mä kaikki taulukot tsekkasin ja muuta ja ajattelin, että pitääkö stemmiä lyhentää sitten, kun mä sen pyörän saan, mutta ei tarvinnut. Eli ainoa muutos, minkä mä tähän setupiin on tehnyt, on, mikä siinä jo videollakin paljastui, että satula pitää vaihtaa ja mulla on tässä nyt Prologo kappa 3 satula tässä pyörässä. Jos lähdetään sitten katsomaan, että minkä näköisiä huoltotoimenpiteitä tämä pyörä on multa edellyttänyt, niin mä ajoin 2 ensimmäistä kesää ja vähän kolmatta niin 3 ketjulla, eli kierrätin 3 ketjua. Ja nyt sitten viime kauden alussa, kun mä vaihdoin ketjun voiteluainetta, niin mä halusin kokeilla, että miten se toimii täysin uudessa ketjussa. Ja otin uudet 2 ketjua käyttöön, joita mä sitten vaihtelen. Pyörällä oli siis ajettu silloin joku 7000 kilometriä. Laitoin uudet ketjut, niin täysin huomaamatta lähti toimimaan. Eli minkäännäköistä niin hylkymisreaktioa noihin vanhoihin kuluneisiin rattaisiin ei ollut. Eli ne ei ole kulunut niin paljon, että se olisi vielä missään näkynyt. Eli kyllä tuommoiset Ultegra-tason hammasrattaat aika hyvin käyttöä kestää. Toki kyllähän mä pyöräni pidän puhtaana, eikä tuommoinen maantiepyörä nyt muutenkaan missään karuimmissa olosuhteissa toimi, mutta joka tapauksessa edelleen uudet ketjut istuu ihan niin kuin uuteen pyörään. Toinen tämmöinen kuluvien osien päivitys on se, että olen vaihtanut uuden takarenkaan siinä 4-5 000 kilometrin huitteilla. Continental GP4 tonninen oli ensiasennusrengas ja sellaisen myös uuden laitoin, joka nyt sitten alkaa tietysti olen taas samassa jamassa, koska toinen samanlainen matka on sillä renkailla ajettu. Eturengas. Tässä pyörässä on edelleen alkuperäinen, eli eturengashan kuluu hitaammin kuin takarengas ja toki nyt ne alkaa molemmat olen siinä vaiheessa, että pitää uudet laittaa alle, mutta kummassakaan renkaassa ei ollut ensimmäistäkään rengasrikkoa. Eli jos joku sanoo, että pyöräilisin, mutta kun niitä renkaita menee, niin ei niitä nyt ihan kauhean usein mene. Mä oon 10 000 kilsaa ajanut ilman rengasrikkoa tällä pyörällä. Mutta sillä kaiken kaikkiaan kauhean huolettomia kilometrejä on ollut, että en ole esimerkiksi mihinkään laakereihin koskenut. Jarrupalatkin on jopa alkuperäiset, juuri katsoa vielä, niin ei ne nyt oikeastaan vieläkään mitään vaihtoa edellytä.
Yksi vielä semmoinen huoltotoimenpide, mikä mä tälle on tehnyt, on takavaihtajan hienosäätö. Eli mä oon näyttänyt jollain videollakin, kuinka DI2 vaihtajaa hienosäädetään, ja mä tein sen tässä jossain heti alle 1000 kilometrissä. Mä oletan, että se johtui siitä, että kun se säätö oli tehty tehtaalla siihen täysin uuteen ketjuun, ja sitten kun lähti vähän paikat kulumaan ja se ketju lähti muun muassa taipumaan sivuttain, niin se ei ollutkaan enää ihan niin kuin optimisäädössä. Siinä tuli semmoista pientä aikailua siinä vaihtamisessa. Kun tämä muuten on niin täsmällinen, niin sen niin kuin huomasi sen eron. Ja mä tein sen hienosäädön ja vikahäipysillä ja en ole sen jälkeen koskenut. Muutenhan nuo sähkötoimiset vaihteet toimii kuin unelma. Eli se, mitä muuta mä en ole niille tehnyt. Hipasukytkimiin oli alussa vähän tottumista, mutta kun niihin tottuu, niin onhan se hieno. Ja nyt kun taas sitten ajaa mekaanisella vaihteella, niin ihan hirveän isoja liikkeitä niihin kahvoihin joutuu tekemään. Eli kyllä se outous on kääntynyt niin päin. Ja kyllä se ilman muuta niin on, että seuraavassakin maantiepyörässä niin on sähkötoimiset vaihteet. Toimii ne niin hienosti ja varmasti ja täsmällisesti. Ei rätise eikä ronksu. Tämä siis on ensimmäinen sähkövaihteinen pyörä, mikä on ollut, ja se oli niin kuin uusi asia, kun mä tätä pyörää hommasin. Mutta ehdottomasti ollut hyvä valinta, ja onhan se nyt jännä, kun ajattelee näin niin kuin historian valossa, niin tässä pyörässä ei ole ensimmäistäkään vaijeria. Eli siinä mielessä taas jonkinnäköisistä probleemista on päässyt eroon. Ehkä tulee uusia tilalle, mutta ei ole tosiaan ainakaan vielä näyttänyt kynsiään siinä pahassa valossa. Ainoa semmoinen varsinainen vika ja takuasia, josta mä oon niin kuin tämän kanssa joutunut asioimaan, oli semmoinen, heti silloin ensimmäisenä kesänä niin pyörä alkoi kolahtelemaan montuissa ja kävi ilmi, että se DI2 akku, joka on tässä pyörässä tuolla piistoputkessa, niin oli irti. Yritin sitä kiristääkin niillä ruuvella, mitkä on siellä putken alapuolella, mutta ei niillä ollut mitään vaikutusta. Ja vein sen pyörän sitten sen maahantuojalle Turkuun, jossa se otettiin sitten auki. Ja kävi ilmi, että se panta, jolla se akku on kiinni siinä rungossa, niin oli poikki. Miksi näin on käynyt? Sanovat, että on ainoa tapaus laatuaan. Niin epäilevät, että se on jo tehtaalla kiristetty liikaa tai ollut halkeama siinä pannassa ja se sitten ratkesi, kun sillä pyörällä lähdettiin ajamaan. Mutta hyvä oli, että vein sinne maahantuojalle ensinnäkään sellaista osaa ei ole kellään muulla tietysti kuin Canyonilla itsellään, ja siksi toisekseen niin oli vähän ilkeä laittaa, jotta sä saat sen akun irti ja takaisin, niin sun pitää ottaa kammet pois, keskiö pois ja pujottaa se akku sieltä keskiömuovin alta olevasta reiästä. Canyonihan siis voi huoltaa muuallakin kuin siellä maahantuojalla. Toinen merkkihuolto Suomessa on Triathlon Corner Helsingissä, mutta sä voit huoltaa sitä muuallakin nyt ylipäätään sellaisessa huollossa, joka vastuullista huoltotoimintaa harjoittaa. Tekniikkahan tässä muuten on ihan tuttua, Shimano Ultegraa ja näin kaikki perustoiminnot menee ihan niin kuin perushuoltotoimenpiteillä, mutta niin kuin nyt just tämä esimerkki, että jos sulla on joku semmoinen nippa, joka liittyy nimenomaan siihen Canyoniin ja tähän runkoon, niin sellaisia ei toki sitten sieltä muista huoltoliikkeistä löydy, vaan sitten niitä joutuu tilailemaan ja odottamaan niitä osia. Ainoa semmoinen pieni ongelma tässä pyörässä on nyt tällä hetkellä semmoinen, että kun mä lataan tuota DI2 akkua, niin laturin syttyy valo, kun mä pistän sen lataukseen, ja kun se valo sammuu, niin se tarkoittaa sitä, että se akku olisi täynnä. Mutta näin ei ole. Eli se ei tule sillä yhdellä latauksella se akku täyteen, vaan mun pitää ottaa töpseli irti laturista, pistää takaisin. Se valo syttyy uudestaan, ja kun se sen tovin sitten on ladannut, niin siinä on jotain 90% akkua. Jos mä pistän vielä kolmannen kerran, niin sitten se menee 100%. Uutena tämä meni niin, että se sillä yhdellä latauksella meni siihen 100%. Mä en tiedä, johtuuko se tuosta mun laturista, onko siinä jotain vikaa vai onko akun varauskyky jotenkin muuttunut. Akku pitää varauksensa ihan niin kuin uutenakin, eli se ei ole ongelma, vaan se, että se ei välttämättä tule yhdellä latauksella täyteen. Eli jotenkin tuo laturi tulkitsee siitä latausvirran kautta, että se olisi jo täys, mutta näin asia ei ole. Tämä ei tietysti mikään isompi ongelma sinänsä, että sitä montaa kertaa kesässä tarvitsee ladatakaan, ja kun sen tietää, niin tekee sen, että käyttää sitä töpseliä välillä pois, jolloin se sitten puskee sen akun kyllä täyteen ja kaikki toimii sen jälkeen niin kuin pitääkin. Mutta tämmöinen normaalista poikkeava manööveri siihen akun lataukseen tällä hetkellä tarvitaan, ja tämä on semmoinen oireilmiö, jota ei ollut silloin, kun tämä pyörä oli uusi. Ja tässä olikin mun kokemukseni ensimmäisestä 10 tonnista Canyon Endurace maantiepyörästä. Jos joku kysyy, että ostaisinko samanlaisen pyörän uudelleen, niin ilman muuta. Kiitos kun katsoitte videon, laita kommentteja, jos jäi vielä jotain askarruttaa, ja
Kanavatilaukseen hei, niin nähdään sitten taas ensi viikolla. Moi moi! Tai siis otetaan nyt vielä sen verran takaisin, että en mä nyt varmaan ihan samanlaista pyörää ottaisi. Vaikka mä nyt itse asiassa kerran niin jo teinkin, mutta se ensimmäisen taru jäi niin lyhkäiseksi. Mutta kyllä mä niin kuin vaihtelun vuoksi jotain siihen haluaisin uutta.